Joo, se on kesäloma nyt. Tai virallistihan se nyt alkaa maanantaina, mutta kyllä se nyt alkaa niinku tänä. Päivä oli kalas ja vielä tullut yksi jakso. Jakso tuossa ennen lommoa, että lomallahan minä nyt en kalassa niin paljon lapsia, vaan paljon että käytän tuossa, mutta tuossa mitenkään työhommissa ei tule oltua sitten lomaa aikana, että sitten nollataan koneet tuota ja sitten katsotaan taas viikon päästä. Viikon siinä lomaa ja sitten onko ne vähän huulpielle jäänyt kaastiketta, kun tuossa töitäjillä kevää söi. Nyt vähän Eemi hakemaan mummon luota ja sitten saunan lämmityksessä. Tämä on tosiaan kalastuskanavalle tullut jakso tässä. Kahtaisin, kun tänä iltana tehty oli semmonen vieraileva tähti minun, itse asiassa minun katsojiani. Vanahempi mies, niin tai vanha ja vanha, mutta aikuinen kuitenkin, niin mukana kalassa ja siitäkin tullut jakso sitten vielä, niin ei sinne mitään. Tosiaan Aatosta pääsin sitten pois. Minä olisin muuten ollut siellä pitkään, nimittäin emännällä oli puhelin jäänyt, se kahti ottaa sarjoa siellä sisällä. Ja vittu, minä olisin siellä Aatossa ollut, minä olisin ollut siellä pitkään. Se oli siellä Raahassa, minä kotiin soittu 2 kertaa, niin kaikissa Raahassa katsoin se sarjo. Jotta pituu sarjo, niin joten niissä on rämpättyä sitä etuopua, niin se sitten aakisi vaan yhtä äkkiä. Joku kysyi, että no minkä takia sinä menit takakontin kautta? Miksi sinä takakontin laitat kiinni? Varmaan just sen takia, kun minä menin sisälle sinne, että minä oletin, että vittukaan, että ovet aakin ja kyllähän ne kuuluu aaveta. Kuuluu aaveta sisältäpäin, vaikka ne lukuvat sinua pitää sinne aakisua. Ei ole yhtään aattoa vielä tavannut, missä niitä ei saisi, mutta siinä nyt joku härö jumi oli, mutta ne sitten aakesi. Mutta minä olin siellä varmaan 1,5 tuntia siellä vitun aatossa. Mullehan sitä aina sattuu. No meikällä se on sinä. Jotta vitun ruokkoa. Ihan sama lokko. Tähän sitä nyt parrassa vähän ruokkoa. Pitäisköhän tuo parta? Enpä usko, että ajaa. Mutta joo. Ei tässä tämän kummosempia. Meikä lähtee Eemi hakemaan tässä mummon luota ja sitten saunan lämmitykseen ja lomaa voi alkaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.